The second time those alien bastards shot up my ride. Se oli. Movieset, juuri niin kuin minä... Mä en tallentanut. Nyt mä tallennan. Oh. I need it bad. Yeah. Once. Yeah, piece of cake. Yeah. Tän kentän mä oikeesti osaan jotenkin. Nyt mä heitän tosta vähän HP, että mä kuitenkaan ihan kuole. Tämä on siis elokuvan jonkin asteinen kuvauspaikka ja tonne olisi tarkoitus päästä. Ovi on vaan paskana, niin ei pääse. Itse asiassa ei me kyllä missään vaiheessa tunne mennä, että spoilaan sen verran. Mut joo, tämä on tämä mukava multiplayer kikka. Mitä vittu? Onko tässä? Oi. Tää on multiplayeris kiva, kun kukaan ei tiedä, että... Tässä nimittäin pystyy dominoimaan niin pahasti muut pelaajat multiplayerissa, että... Joo. Hetkinen. Ei vittu! Mistä näitä homoja oikein tulee? Vihaan noin. Itse murha kusipäin. Suck it down. Nää on ihan kivoja. Suck it down. Se ei ollutkaan mitään. Hei, freezer ammo. Vittujen kevät. Mä haluun tonne. Täällä on nimittäin kiva asia. Di-di-di-di. Secret area. Otas tästä. Sinne meni. Oi. Tää on semivaarallinen kenttä. Mä kuolen täällä todennäköisesti. Taisi tehdä. Au. Menee tää näinkin, mun piti ottaa pistooli jotenkin oudosta, mutta mä heitin piippupommin. Joo. Vittujen kevät noin. No. Menee sen oinkin. Mitä vittua? What a mess. What a mess. Mistä tästä aukesi joku? Jotenkin. Jostain täältä aukesi joku. Etkö mä muistan? Älä tule! Uhu. Helvetti oikeesti. Mulla on niin huonoja kokemuksia näistä, mutta... Laitetaan nyt kuitenkin. Jumalauta, sehän toi. Mitä? Se sattu räjähtänyt. Noni. Miten... Miten se aukeaa? Miten vitussa se aukeaa? Ai se ei enää aukea. No ei sitten. Mun mielestä sen pitäis aueta. Höh. Aueta. No mennään sitten tonne toiseen. Ui vittu, tää on näin. Tän on tänne eksynyt. Me ollaan maassa. Eniten tää... Ei niin pitäis olla tässä episodissa. Iso peli, Vittu, mä tipuin tähän taas. Ei vittu. Joo. Nää... Tää... Eiks tässä ollukkaan mitään? Häh? Joo, täällä ei ookaan mitään. Jos mä menen... No ei tuollakaan mitään. Mä menen tänne. Vittujen kevät. Taas niitä kommandereja tulee. Ei helvetti. Ui helvetti. Täällä on hienot kuvaukset. Tää kuvataan Duke Nukemen Lunar Apokalypseen. Et mä muistan oikein.
missä on. Siellä se. Vaan eipä ole enää. Ui vittu. Mitäs teet? Et syö niitä. Et vittu syö sitä. Kasvaaks noi isommaks kun ne syö? Mitä vittua? Eiks tot voi tappaa? Mitä vittua? Oi jumalauta. Se on mun lemmikki. Se ei tapa minua eikä sitä voi tappaa. Täydellistä. Oi hitto! Ei! Se kuoli! Oi vittu! No... Jängästi. Toi oli ihan vitun mielenkiintoisessa asennus. Ahaa! Sinne he menivät. Eivätkä he enää koskaan tule takaisin. Mitä vittua? Täällä on hieno avaruusalus. Lavasteet. Oi, avain. Oi, siellä on RPG. Who wants some? Who wants some? No ainakin se Battle Lord, joka tulee kohta. Di-di-di-di. Cool. Come get some. Muistin oikein. Ei vittu. Se on. Siellä! Se menikin sinne. Mikäs tuolla? Duken sisällä oli joku vitu Assault Trooper jumis. Mahtavaa. Mä huomaan. Joo, väärä suunta. Tännehän muuttiin. Täällä oli nappi, josta aukesi jotain. Jos mä nyt muistan ihan oikein, niin tosta aukesi jo exitti. Joo. Exittiin vaan! Ei vittu! Ei! Ei! Mun piti tehdä sellaan huijaus, että mä myyn exittiin. Mut haha, en miekkää, koska täällä on secret exitti. Okei, nyt mä teen sen, mitä tässä ei saisi tehdä. Eli mä käytän cheatteja, että mä pääsen pois tästä. DN clip. Oho, tästä meni. Noin. DN clip. Koska mun ei ollut todellakaan tarkoitus mennä tonne missään vaiheessa. Koska mä tiedän, että täällä on sellainen hauska vittu asia. Kun mennään tänne. Vittujen kevät, tää meni ihan vituiksi. Tää on tällainen. Mä haluun tänne. Mä tahdon tänne. Mä menen sinne. Anteeksi, että jouduin käyttämään tässä nyt kyllä tätä cheat-tä. Joo. Movie set completed! Meni muuten aika lyhyessä ajassa. Tosin toi olisiko mennä nopeamminkin, jos olisin yrittänyt. No. Niin, no joo. 3D Rammstein. Minuutti 4 sekuntia. Ja. No. Mennään. Let's rock.